Kaikki valmista. Autossa numero 2 Max Vikkelä. Autossa numero 5 Ilari Hakanen. Auto numero 6 Jaakko Tomminen. Auto numero 1 Sami Särkelä. Auto numero 4 Vanja Drevitski. Auto numero 3 Jarno Lehtimäki. Auto numero 7 Kimi Räikkönen, joka avaa tämän startin heti kylmän viileästi painamalla siitä yhden kaverin ohi ja toisen rinnalle. Ja tämä povaa kyllä taas melko tulista kilpailua. Räikkönen ensimmäisestä mutkasta tultuaan on yhden sijaan jo petrannut. Noin muuten mennään kärjen osalta muuttumattomassa järjestyksessä. Näin sieltä vain. Kimi sitten suorittaa jo toisenkin ohituksen, kun ensimmäinen kierros on puolivälissä ja pientä kuittia lentää perään. Totta kai, niin kuin asian ja pelin henkeä tänään kuuluu. Sitten siellä käydään totista vääntöä. Näin näyttäisi, että Ilari Hakanen ottaa johtopaikkaa, kun Räikkönen on jo haastamassa seuraavia uhreja. Noista sijoituksista, niin kuin nähdään, niin ensimmäinen kierros ja vähän päälle ajettu. Räikkönen on 4. Hyvä vääntöä käydään kilpailun kärkipaikasta myöskin. Siellä otetaan miehestä mittaa. Keltainen lippuke ylhäällä. Sen verran ovat nuo muoviporsaat siellä ottaneet uutta muotoa. Max Vikkelä kärjessä tämän erittäin kovan taistelun jälkeen. Ilari Hakanen on toisena ja Kimi Räikkönen on jo palkinto siellä 3. 10 minuutin mittainen kilpailu siis kyseessä ja voin luvata, että kärkikaksikolle tulee tässä vielä aika helteiset paikat muustakin kuin tästä aurinkoisesta elokuun päivästä johtuen. Näin tulee sitten Räikkönen ja nostaa itsensä tällä ohituksella toiseksi. Tuttu paikka, se on selvästi etukäteen skautattu tuo kohta. On löydetty ne parhaat ohituspaikat. Nyt siellä on Max Vikkelän syytä olla nimensä mukainen mies, jos aikoo ajaa karkuun. Vähän siellä jo vilkuillaan taaksepäin, että kaukanako se Räikkönen on, ja voin kertoa, että ei ole kovin kaukana. Max Vikkelä ajaa karkuun minkä pystyy. Räikkönen on toisena. Ilari Hakanen 3. autolla numero 5. Ja sen jälkeen Jaakko Tomminen, Sami Särkelä, Vanja Drevitski, Jarno Lehtimäki seuraavat perässä. Räikkösellä muuten kisan nopein kierros hallussaan 31.0, mutta vielä jäädään tämän päivän parhaasta ajasta. Kolmekymmenystä on Kimin paras kierros, tämän päivän nopeinta kierrosta vielä perässä. Toistaiseksi hän on tuossa aika hyvissä tarkkailuasemissa ja Vikkelä saa olla kyllä tosiaan Max Vikkelä, jos aikoo karkuun ajaa. Näin, pientä kontaktia siellä ja sieltä tästä välien selvittelystä myöskin Räikkönen tulee edellä, mutta sitten vähän leveäksi ja tullaan aika rintarina tähän viivan kohdalla. Taisi olla kuitenkin Max Vikkelä viivan kohdalla vielä sen 48 000 edellä. Nyt menee Räikkönen ohi. Se kesti vähän pidempään kuin mitä hetken näytti, mutta nyt on Räikkönen kärjessä. Vikkelä toinen vielä hetken aikaa, nimittäin siinä menee helposti rytmi vähän sekaisin. Ja näin siinä tälläkin kertaa käy. Max Vikkelä putoaa 3. 3,5 minuutissa 7. ruudusta kärkeen tässä 10 minuutin mittaisessa kilpailussa. Kierroksia on ajettu 7. Räikkönen johtaa. Ilari Hakanen nousi tuolla äskeisellä ohituksella toiseksi ja Max Vikkelä on kuitenkin vielä palkinnolla. On 3. Sen jälkeen Tomminen, Särkelä, Drevitski ja Lehtimäki. Suhteellisen tasainen on sitten tuo nippu siinä Kimin takana, niin kuin näette. Max Vikkelä nousee hetkeksi toiseksi, mutta näin sieltä vain sitten autolla numero 5 Hakanen tulee. Ja viivan kohdalla oli kyllä ainakin Vikkelä vielä edellä, mutta tosi tasaista vääntöä käydään Räikkösen takana. Ilari Hakanen edellä tästä kaksikoista, eli Räikkönen, Hakanen, Vikkelä.
Aika rauhassa saa Räikkönen ajalla tällä hetkellä. Puolivälikilpailusta lähestyy ja tässä nyt joudutaan sitten seuraamaan, että montako Kimi ehtii ottaa kierroksella kiinni. Siinä ei välttämättä enää hirvittävän pitkään tällä tahdilla mene. Nyt on jälleen taistelu käynnissä kakkossijasta Hakasen ja Vikkelän välillä. Toistaiseksi järjestys pysyy ennalla. Kimi Räikkönenhän tunnetaan siitä, että Formula 1 niitä kisan nopeimpia kierroksia on uralla kertynyt aika monta. Nyt täytyy varmaan tämän jälkeen vähän vihjaista, että se päivän nopein kierros on vielä ajamatta. Se on 0,3 sekuntia. Räikkösen tässä lähdössä ajamaa kierrosta vielä nopeampi aika, kun jälleen käyvät siellä Ilari Hakanen ja Max Vikkelä tiukkaa vääntöä kesken ja samoin heidän takanaan Särkelä ja Tomminen, joten tässä on kyllä pitkät 4 minuuttia jäljellä ja Max Vikkelä tulee sieltä Ilari Hakasen ohi ja nousee näin toiseksi. Samalla Kimi on ohittanut Jarno Lehtimäen kierroksella. Samalla sitten pyydetään osakilpailuvoittajien semifinalista ja tuonne omalle paikalle valmistautumaan. Sieltä kuuleman mukaan pari on jäänyt vielä puuttumaan, joten ei muuta kuin paikan päälle. Tästä aika nopeasti mennään sitten ohjelmassa eteenpäin, kun Räikkönen aiheuttaa siellä vähän hämmennystä. On tulossa kierroksella ohi. Mutta aika tiukkaa vääntöä siellä laitetaan. Sellaisia tilanteita, mitkä jäävät kyllä kaverille varmasti ainakin mieleen. Vanja Drevitski teki minkä pystyi, mutta se ei nyt tällä kertaa riittänyt kuin kunnia mainintaan. Max Vikkelä ottaa kisan nopeimman kierroksen haltuunsa. 38.55 ja se on muuten 10 verran enää päivän parhaasta hitaampi kierros. Kaksi minuuttia ja rippeet jäljellä tätä kilpailua. Räikkösen komennossa mennään. Max Vikkelä toinen, Ilari Hakanen edelleen kolmas. Kärkipaikkaa hallussa aika isolla marginaalilla, mutta niin kuin ehkä näitte, niin linjaa haetaan aika lailla huolella siitä huolimatta. Ja jälleen siellä on tiukka vääntö meneillään. Siellä vähän Vanja Drevitski peittää kierroksella ohittavaa Vikkelää. Tästä selvitään kuitenkin henkisin vammoin. Minuutti jäljellä tätä semifinaalia, josta tällä hetkellä jatkoon on menossa Max Vikkelä. Kolmen sekunnin marginaali on Vikkelällä tällä hetkellä, eli hänelle riittänee näillä näkymin sitten finaalipaikkaan. Finaalipaikkaan kaunis ja tyylikäs ajo maaliin saakka.
Viimeisellä kierroksella aika pitkälti ollaan, nimittäin kello lähestyy 10 minuuttia tässä startissa ja tämän merkiksi myöskin ruutulippu heilahtaa. Kimi Räikkönen tulee täältä ruutulipulle ja hän voittaa tämän startin. Siinä kesti se 3 minuuttia tulla tuolta 7. ruudusta kärkeä, joten kyllä se tekijämies on tekijämies, kun tullaan simulaattorista tänne radan puolelle. No niin, semifinaali on saatu ajettua ja jos saatais sitten tänne lähtöviivalle pyydetään ihan ensimmäiseksi tämän lähdön voittaja. Autolla numero 7, Kimi Räikkönen, hyvät naiset ja herrat. Se meni ihan mukavasti, mutta Kimi, se mun täytyy sanoa, että taisi jäädä vielä se päivän nopein aika 20 päähän. Sehän ei sua tietenkään yhtään kiinnosta niin kuin tuolla kilparadollakaan. Ei se nyt tuossa ratkaise mitään. Täytyy olla joku näyttää taululla aikaan. Ei se, kunhan nyt ajelee tuossa. Tää on hauskaa, kun pääsee vähän kääntelemään tuossa. 3 minuuttia siinä meni ja jos pyydetään sut taas sitten palkintojen jakopuuhiin, mutta ennen kuin jaetaan palkintoja, niin pyydetään tähän Max Vikkelä. Hän oli Kimin jälkeen sitten se seuraavaksi nopea tällä suorituksella. Max myöskin aplodia saattelemaan luonnollisesti. Lunasti paikan. Finaalissa oli miehekäs temppu. Miltä se vääntö tänään tuntui? Saanko pyytää tuohon suuntaan kääntymään? Vähän oli ahasta radalla ainakin. Että ihan jees, mutta hyvä. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Ja näköjään palkinto lähtee siitä myös mukaan. Ja pyydetään sitten muut semifinaaliin osallistujat, me kiitämme heitä aploideen, eli Ilari Hakanen tänään 3, Jaakko Tomminen 4, Sami Särkelä 5, Vander Deviski 6 ja Jarno Lehtimäki 7. Hyvät herrat, jos saan pyytää tänne palkintojen jakoon. Tiukka ja miehekäs vääntö. Se on käyty ja ei muuta kuin palkintojen joko käyntiin, päästään kohta sitten jatkamaan toiseen semifinaaliin. Radalla kuitenkin Kimi Räikkösen voittoprosentti on tänään 100. Nää mennään vähän vapaamuotoisemmin tää palkintojen jako täällä kuin tuolla Formula 1. Pari palkintoa tulee täältä. Laskuvirhe pankissa sinun eduksesi. Niinhän se menee Monopolissakin. Ensimmäisen semifinaalin osallistujille vielä kerran isot aplodit ja kuljettajille on siellä luonnollisesti katsomossa myöskin varattu paikat, jos ja kun haluatte jäädä seuraamaan toista starttia ja Kimi päästetään kohta, kun maltatte, niin valmistautumaan sitten seuraavaan lähtöön. Näin on kuvat otettu ja päästetään sitten pikkuhiljaa toinen semifinaali irti. Siinä kyseessä näiden Santander Formula-päivien osakilpailuissa paikkansa lunastaneiden kilpailu
Max Mikkelä siis tässä edellisessä lähdössä otti tuon paikkansa suureen finaalilähtöön, joka ajetaan tuossa kello 5 jälkeen. Ja tähän seuraavaan lähtöön Räikkösen lisäksi lähtee 6 muuta kuskia, joista 3 menee sitten tuohon finaalilähtöön Kimin lisäksi.